Mutta sitä vaan kaikille, eli mä tässä päätin tää asia nyt kertoa, kun ainahan on sillä, että jokainenhan meistä niin näkee unia. Ja useinhan on niin, että ne unet, joita ihminen näkee yön aikana nukkuessa, niin ne sitten katoo muistista. Sanotaan, että ne unohtuu ne unet, mitä yön aikana on nähnyt, niin ne sitten unohtuu sitten, kun on herännyt. Jos ei ihan heti, niin siis vähän ajan päästä. Siis se unia, mitä vielä muistaa herättyä, niin on syytä jollain tapaa kirjata ylös, jos haluaa niistä jotain. Se kirjanpito niin kuin pitää. Eihän tämä tietysti mitään pakollista touhua, tämä on ihan valinnaista. Mutta joo, se semmonen, mikä tässä nyt on aiheena itse asiassa, niin on semmonen, kun on tässä nyt jo paljon aikaa, mutta olisiko se ollut joskus 2018 tai 2017, minä muistan jompikumpi vuosi se nyt kuitenkin jo oli. Ja se oli niin kuin sillä, että minä nyt siinä puhun tässä jatkossana näystä, koska se vaikutti vähän semmoselta. Mä se hyvin muista ja muistaa mitä siinä niin kuin oli ne tapahtumat. Mutta joo, niin siinä oli sillä, että siinä oli siinä näyssä niin kuin semmoinen syksyinen tunnelma. Oli semmoinen niin kuin hämärä ja minä istuin ulkona semmoisella puisella penkillä, joka oli sijoitettu yhdelle semmoiselle tutulle pellolle. Semmoiselle pellolle, jonka vieressä oli. Ja siinä on edelleen entinen navetta. Siis se navetta, mikä siinä unessa esiintyi, se oli ihan tuttu. Ja kyseinen unessa esiintynyt navetta oli myös, siis on tosielämässäkin olemassa, samoin kuin se pelttoalue. Mutta joo, siinä penkillä minä en kuitenkaan ollut yksin. Siinä oli semmoinen niin kuin hatamahtavaan kaapuun, vaalean tai tummanharmaaseen kaapuun pukeutunut semmonen joku mikä lie semmonen reptiliaani tai vastaava se oli. Mut sen minä tiedän siitä, että sillä oli niinku ulkonäöltään semmonen niinku, jos nyt kuvailee se ulkonäkö, niin päässä silloin täällä semmonen joku semmonen harjas. Niin kun ollaan miljoonia vuosia sitten eläneillä korithosauruksilla oli, niin se on vastaavanlainen harjas. Ja kasvot oli semmoset niinku jollain semmosella haaratosaurilla, jotkut sen tapaset. Mikäli muistan oikein, niin ne oli sen tapaiset. Semmoinen lyhyehkö kuono. Sillä oli. Mitä se ei sanonut? Mistä se on peräisin? Mistä se tulee? Mikä on se alkuperä? Mutta ilmeestä päätellen se vaikutti olevan semmonen hyvin ystävällinen
olento. Alkuun se niin kuin katseli minua jonkun aikaa siinä. Ja sitten siinä oli sillä, että se jotain semmoista, mitä oli semmoista ikään kuin kirjaa ryhtyi lukeen. Kirjasta se poiketen se, mitä se luki tai katseli siinä penkillä. Se oli semmoinen niin kuin, vähän niin kuin semmoinen erittäin moderni ulkoasulta minun mielestä. Ja se oli niin kuin semmoinen, että siinä oli, se muistutti niin kuin jonkin sortin kosketusnäyttöä, se mitä se luki, siis se kyseisen esineen pinta muistutti jonkun älyluodin kosketusnäyttöä tai vastaavaa. Ja se oli semmoinen niin kuin väriltä, jos miten väriin tulee, niin semmoinen sinertävän tai pikemminkin semmoinen syanin sininen ja viheltävän sävytteinen pinta siinä oli siinä, mitä se niin kuin katsoi siinä kyseisen loppupuolella. Ja mitä tulee sen käsiin, ne sen kädet ei ollut mitenkään ihmismäiset. Eli ne ei ollut siis tämmöiset, niin kuin on ihmisillä nämä kädet. Ne ei ollut semmoiset sillä. Oli semmoiset hieman erilaiset selkeästi. Mutta yleensähän se periaate noissakin on noissa tommosissa, mitä saattaa kohdata unen aikana, niitä semmosia olentoja, että jos ne kertoo mistä ne on tai sanoo, että mikä niitten se nimi on, ja sitten saattaa jopa johonkin tekoon kehottaa tekemään jotain tiettyä asiaa, vaikka se asia saattaisi kuulostaa viattomalta, niin sillä asialla, mihin ne kehottaa, saattaa joku oottamaton vaikutus sitten. Jatkoaateli ja tämmöiset, jotka ilmaisee, mistä ne on peräisin tai mikä niiden nimi on, niin ne on semmosia huijareita, jotka semmosia pimeän puolen olentoja, jotka feikkaa jotain tunnettua hahmoa esimerkiksi. Vaikka sanotaan, että ne saattaa esiintyä vaikka Jeesuksena. Ja jos ne sanoo, että hän on niin kuin Jeesus, niin semmoista ei pidä uskoa. Ne on jotain pimeän puoleen valinneita olentoja. Ne saattaa myös jonain muuna valotyöntekijänä esiintyä kuin Jeesuksena. Niitä on monenlaisia. Mutta jos ne sanoo, että keitä ne on tai mistä ne tulee, niin todennäköisesti kyseessä on pimeän puolen valinnut huijari, joka feikkaa valotyöntekijää. Ja näitä ei pidä uskoa ja niiden ehdotukset pitää aina torjua ja sitten katkassa kaikki yhteydenpito semmosia. Mutta tämä, jonka minä niin kuin itse sit kohtasin silloin aikana siinä, ja se istui vieressä siinä penkillä, niin
Se ei tosiaan sanonut, että mistä se on peräisin. Kukas sen se on? Siis mikä sen nimi on? Se vaan oli tollan, niin kuin minä sitä tässä videossa kuvailin. Ja ei se tosiaan sano sitäkään, että mistä se on, mutta jotenkin tuli semmoinen mielikuva, että he kyseneen olento olisi peräisin jostain toisesta aikakaudesta tai paremminkin sanoen toisesta ulottuvuudesta. Näin. Jos tämä aihe herätti jotain keskustelua, niin toki saa kommentoida, mutta katsotaan nyt, että miten asiallisena kommentoinnit pysyy sitten, ja kyllähän sitä tilausnamiskaa kannattaa painaa, ja sen saa siitäkin esille siitä, kun se semmonen se vesileimamerkki, se siinä videossa, niin siinä on sitä, kun sitä vesileimamerkkiä, kun hiirellä esimerkiksi klikkaa tai millä nyt katsoo videota, niin sitten tulee esille tai pitäisi tulla esille sain tilaa. Ja siitä voi sitten tilata kanavan myöskin. Tämmöstä ihan. Joo, ja näin sitten voi tämänkin videon päättää. Katsotaan nyt mitä tää herätti keskustelua katselijoisten osalta. Joo. Se on sitten ei muuta kuin morjesta vaan.